Moikka moi ja tervetuloa katselemaan Pelataan Civilisaatio 5. Täällä on taas pelaamassa uusi 699. No niin, minä en tossa vähän aikaan kerännyt pelailemaan, koska huomasin vitososassa, että mikrofonihan oli paskana. No niin, sillä en nyt ei mahtunut oikein mitään, vaan. Ja vaudun nyt miettimään toista vaihtoehtoa tälle, mutta en sit keksinyt mitään sille. Ja tässä ollaan nyt. Pidetään kuulokkeet päässä ja headset kaulassa. Mielenkiintoinen yhdistelmä, mutta kyllä se toimii. Ja joo, mitäs mä oon itse tehnyt? Mä oon pelannut Civ 5 vaan. Mä pelasin omia vanhoja pelejä läpi. Esimerkiksi pelasin Roomalla. Kulttuurivoiton vedin sieltä. Se oli aika easy biisi. Oikein se oli toi ensimmäinen vaikeustaso, mutta ei se mitään. Ja no niin, nyt aloitetaan tätä. You made an instrument to know if the moon shine at full or no. Niin, että aletaan palaamaan taas tähän arkeen, jolloin kaikki vituttaa ja ärsyttää. Esimerkiksi tämä juuri. Että siis joku muu saatanan mulkku teki noi riippuvat puutarhat jossain vitun kaukassa kusipää maassa. Vittu, en minä tykkää yhtään, helvet. Ei me saatu sitä sit. Se meni, saatiin vähän rahaa, mutta se meni turhaa aikaa hukkaan. Vaikka me taas voitu tehdä vaikka tää, otas voitu tehdä tää Shichen Itcha. Mutta ei me tehty sitä. Ihan vitun sama. Ei haittaa. Noniin, koska me ollaan takaperäisiä ja takapajuisia, niin ruvetaan tähän tässä sotilata tekemään. Ja koska meillä on rahaa, niin me ollaan niin helvetin kuuleja. Me ostetaan katon lisää noita kaupunkeja. Mutta siis. No ehkä me rahaa nää varryt tänne pohjoiseen. Sitten mä ostan sen Zettlerin. Ettei nyt turhaan me rahaa hukkaa. Rakusa ei tykkää kyllä yhtään. Ja joo, mä en tiedä bugittaaks toi, mutta siis, en mä usko, että se bugittaa. No, se plantaa siihen. No joo, noita rautaa tuolta. Tuolta ja tuolta. Käydään sitä ottamassa. Joo, sitten varmaan seuraava kaupunki voitaisiin jossakin varmaan tohon Desert Hillille laittaa. Kun se tässä on nyki ja tuolla on joku city stage. Näkyy rajat tuolta. Gelin pazarlığı tutuşalım. Hoşunuza gider mi? Tää on kyllä ehkä tää on ihan tuolla siistiä ja tuollainen mahtipuolinen. No tää kuva kyllä on tällä niinku alla 15, mutta tää on se satana mahtipuolinen, ei jää siinä mitään. Tamam. Joo. Mä nyt koetan sopia tähän jotain semmoista järkevää. Taas kun en kelloa kattonut yhtään. Mä otas katsotaan nopeesti. Oho, vittu. Painettiin ihan väärin, mutta ei se mitään. Ei se mitään. No joo, on se ton verran. Että jos mä tässä. No joo, periaatteessa mä voisin nauhoittaa puoli tuntia putkeen ja pätkästään välillä, niin sitten huomaat kyllä sitten, jos tulee pätkäsy. Jatkuu sitten seuraavassa osassa mahdollisesti sitten. Että nyt voisin teille korvata nämä menetetyt päivät. Tehdään muutaman lisäosa teille. Kunhan tää nyt taas tää pannaan Ctrl-Alt-Delete, niin vahingossa painoin, niin nyt tää nyt taas ei näytä yhtään mitään. Toivottavasti nyt tässä lähtis rullaamaan. Sellainen hauska fakta on se, että 2,5 minuuttia on tätä Civ 5:sta tällä HD-laatulla. Se on 3,9 gigatavua. Ja siinä saatanan paljon. Ei siinä mitään siinä määrässä, mutta on siellä saatanan paljon siis vielä tilaa. No onneksi mulla on tossa toi vähän pölyinen ulkoinen kovalevy. Johon pitäisi kyllä mahtua kaikki materiaali. Että sitä voitaisiin sitten vaikka kohta siirrellä, jos tarvii. No niin. Vittu tää lähettämään käynti enää. Sitä tarvitaan vitun pelipilalle.
pyry pyry pyry. Vittu tai enää ku. No on se käynnissä, se ohi, mutta ei sille mitään sanoa. Vittu. Voidaan kyllä jatkaa quicksavesta sitten, että ei menetä mitään ihmeellistä, ei vie aikaa hukkaa. Noniin, nyt kyllä sanoo jo virti, että sammuttaa toi. Ruvetaan kohta uudestaan. Äänet kuuluu kyllä, mutta ne voi se vastaa. Pahoittelun tästä. Siis tietenkin ehkä teille saattaa näkyä, mutta siis mullahan tässä ei nyt enää mitään muuta kuin tuo hiiri. Että ole pahoilla, mutta koetetaan kohta uudestaan. Heti kun tää tästä nyt lähtee. Vittu. Hätänä. Nyt tää on vittu ihan jumissa, ei vittu. Ei saatana vittu, ei heti. Noniin, koetas nyt. Kyllä sammuta prosessi. Noniin vittu, saatana. Eikä se enää nauhoita.